Sä oot 50 ja Blind Channelin tyypit on about sama ikää, niin mitä Blind Channel on silloin? Onko se iskelmää? Onko se muutatteko te niinku tyyliä? Mä vähän veikkaan, että sitä bändiä ei ole enää silloin. Me ollaan siis, meidän suunnitelma on se, että me tehdään niinku kansainvälisesti cheekit, eli sit kun se on nähdään, että tämä ei mennä isommaksi menee, niin sit se lopetetaan. Okei. Ja mitä sitten? Mä alan tekemään semmoista Johnny Cash country solo-hommaa. Ring of Fire. Just sellaista. Ihan sika cool. Mä alan tekemään sen, mä en vielä sano sen nimeä, mikä se tulee olemaan, mutta mä oon miettinyt sitäkin ihan läpäällä ja visioina, mutta näin mä oon miettinyt, että musta tulee vanha ja väsynyt semmonen viskiukko, joka soittelee tuolla niinku yksi akkarilla jotain surullisia lauluja, mutta ei vielä. Vielä on tehtävää kyllä. Kuinka tarkka pläni tähän on jo niin sun päässä? No, ehkä pelottavankin tarkka, mutta koska tässä on se, että kun me ei tiedetä, miten toi Blind Channel menee. Totta kai ihanteellista olisi, että me ajatellaan trilogioita. Meillä on nyt ekan 3 levyn trilogia ennen Darksidea. Nyt on tää toinen trilogia Darksidin, eli nyt ollaan päästy niinku alulleen isossa gameissa. Tää trilogia ja sitten tulee viimeinen trilogia. Tää on meidän vissi. Sitten tulee leffa, josta oli jo Hesari kirjoitellut aika innokkaasti juttua, mutta tää on meidän nyt pläni. 3 trilogiaa ja leffa. Ja sitten huipulla out. Joo. Ja jokainen rupeaa tekemään omaa juttua. Niin. Kaikki saa tehdä mitä huvittaa. Niko aika muuttaa Lappiin, paimentaan poroja. Onko teillä kaikille bändissä sama visio, että kaikki te olette niinku jakanut näitä? Joo, ei kukaan halua tähän ikuisesti, että niinku mun mielestä tää on nuorten ihmisten peliä aika paljon tää niinku kiertäminen. Tai siis mä nostan hattua kaikille vanhemmille, jotka jaksaa tehdä. Niinku olla lentokentillä ja hotelleissa ja päkkäreillä, mutta mä uskon, että mä en 50-vuotiaana enää jaksa. Että niinku, mä jaksan tehdä sitä jossain muussa muodossa, mutta että tolla tasolla noin hevisti kiertäminen, niin en välttämättä jaksa. Ruokavalio perustuu oikeastaan vaan niihin, niinku, ei saa tietenkään Ylellä mainostaa, mutta niihin valmis ruisleipiin. Ja sitten Hyi helvet. Sitten mun vieressä on makea sushi buffet. Mä käyn siinä melkein, siis joka päivä kun mä oon Sellaista kumipallosushia? Ei, se on ihan loistavaa sushia. Okay. Ja sit mä juon oikeastaan vaan Red Bullia ja valkoviiniä. Mä oon tosi tarkka. Jesus Mä en suostu syömään mitään muuta. Mitä Lekuri on sanonut sun elämäntavoista? No sanot, että sushissa on, kun siinä on paljon nykyäkkiä avokadoa ja lohta, niin se on paljon ravintoarvoa. Ja sitten ruisleipä on ihan hyvää kuidun lähde. Niin. Puhutaan enemmän siitä valkoviinistä ja Red Bullista. Älä niitä skippaa. Mitä se lääkäri siitä komposta? No, on se ehkä vähän huono, mutta mä laskin, että viime vuonna mä join valkoviinipulloja varmaan yli 50. Mutta se johtui siitä, että mutta ekaa kertaa rundaa ulkomailla isosti ja jännitti tosi paljon soittaa ekaa kertaa Jenkeissä Euroopassa isoa keikkoa. Ja mulle se valkoviini on tavallaan semmoinen niinku lääke. Mä sanoin sitä monesti niinku Medicine meidän niinku kiertomanagerille Jenkeissä, että mä tarvin sitä, että mä pystyn vetämään. Että aina se niinku tyyli iso lasi valkoviiniä ennen keikkaa oli pakko saada. Miksi? Mä en tiedä mistä se johtuu. Jotenkin tuntuu, että se niinku rauhoittaa mut. Se niinku vie pois semmoisen niinku jännityksen, mikä on päällä sille, että niinku kuumottaa vitusti ja niinku hirvittää ja pelottaa, niin se poistaa sen, mutta semmoinen niinku känni-örveltäminen ja semmoinen niinku after-show-dokaaminen niin on jäänyt kokonaan pois melkein, niinku lähes täysin. Mutta siis, sä sanoit, että sä otat niinku ennen keikkaa tai haastiksia, mutta te olette tehnyt se niin paljon, niin tarviiko sitä yhä? Riippuu tosi paljon keikasta. Esimerkiksi jos on rundi, niin sä pääset siihen flowhun päälle, että niinku ne keikat tuntuu silleen niin kuin jokapäiväiseltä, niin yleensä sen flow pääsemisessä se auttaa. Mutta jos on joku spessu iso keikka, niin nyt meillä oli iPrevailin kanssa Wembley Arena, soittiin niiden lämpärinä, niin no muistan, että siellä oli, mitä se oli, 6 vai 7 tuhatta brittiä sisällä, kaikki isommat mediat, niin kuin kaikki vaikutusvaltaisesti jengiä, niin mua vaan jännitti niin saatanasti se keikka, niin mulla oli pakko, että mä oon silleen, ihan silleen, tärinäs, kun mä menen sinne, vaan että mä oon niinku itse varma ja mä tiedän, mitä mä teen, koska ainahan me tiedetään, mitä me tehdään. Mut silleen, ja samoin, jos me vedetään Suomessa joku iso, niin jostain syystä Suomi on, koska kaikki tuntee sut. Siellä on sun mutsit ja faijat ja kaikki kaverit ja kaikki entiset viholliset ja ystävät ja kaikki katsomassa, niin mä en tiedä, mistä se johtuu, mutta se on vaan, tiedätkö, kun me ollaan Suomessa, niin siinä on sellainen ekstra lataus. Ja sun pitää puhua suomea välispiikissä ja sulla ei sitä suoja-enkkumuuria siinä ollenkaan. Mutta toi on silleen, eikö se ole jännä kuulla, että käyttää siinä samassa lauseessa sanaa lääke ja sitten se alkoholi. Koska Suomessa ei kukaan niinku, edes uskaltaisi tavallaan sanoa noin, mutta se on musta niinku... Niin kuin siis Suomi on, musta tuntuu, että Suomessa se on vähän semmoinen niinku yleinen tavallaan, kun on niin paljon alkoholiongelmaisia ja
ja se on ne yleinen kansantauti, se alkoholismi, niin sitten jotenkin, kun itse on niin monen semmoisen sudenkuopan kautta hoksannut sen, miten se toimii se koko aine, ja silleen, että sulla ei ole elämässä mihinkään mitään oikotietä, kaikki on vaan kovan työn kautta, ja se, että sä alat lääkitseen, nyt me tarkoitan lääkitsemisellä sitä, että sä lääkitset vaikka sun pahaa oloas, niin kuin silleen vapaa-ajalla, sillä niin kuin alkoholilla, niin se on huono, mutta jos sä käytät sitä tolleen, että sulla on vaikka keikka ja sä saat siitä keikasta vähän paremman, niin se pieni määrä niin sanottua lääkettä saattaa auttaa siihen. Tällä asteella mua kiusattiin aika paljon. Niin kuin, Mistä? No siis mä oon Oulusalosta ja siellä on aika paljon noita lestadiolaisia niin alun perin. Siellä mä oon niin varttunut ja lestadiolaiset, no ehkä niiden niin maailman katsomus on hyvin erilainen kuin mulla. Ja mä sitten innostuin tuosta niin raskaammasta musasta ja aloin käyttää niin bändipaitoa ja kasvatin pitkät hiukset ja käytin kynsilakkaa. Ja tämä oli vuosi 2007-2008, milloin maailma oli vielä huomattavasti ahdasmielisempi, mitä se on nyt. Ja kyllä mä muistan, että mua revittiin letistä ja saatettiin laittaa naulakkoon roikkumaan ja kaikkea tällaista. Niin kuin ihan joka päivä pelotti, että mä saan turpaan. Ahistaako sua nähdä niitä kiusaajia? No yksi niistä laittoi viestiä silloin 2000, silloin kun oli Emma-gaala, me voitettiin Emmoa aika paljon, niin se laittoi viestiä, että mahtavaa nähdä, että sä oot pitänyt sun visioon ja niin kuin, sä oot mennyt vaan omaa juttua ja sä et ole niin kuin välittänyt kiusaajista ja näin, että mahtava sankaritarina. Ja sitten se oli, mulle tuli vähän semmoiset niin tuli vähän jopa vedet silmiin, kun mä luin sitä viestiä, että se oli yksi niitä kiusaajia, mutta ei ole muuten kuulunut mitään. Blind Channelin Joel, nyt tarvitaan tosi nopeita vastauksia. Anna palaa. Ootko ikinä muhinoinut fanin kanssa? Mitä luokitellaan fani? Seuraa teidän musiikkia intohimoisesti ja teitä sen takia. Tuossa tapauksessa varmaan kyllä. Paras darrasafka. Sushi, aina ikuisesti. Hyi! Darrassa? Aina. Raaka kala? Ei, vaan se avokado. Sushi, se on paras. Ootko koskaan pöllinyt rahaa sun vanhempia lompakosta? Joskus pentuna varmaan parikymää jo. Se on pisse. Tuhma, oi. Suurin turn off ihmisessä? Jos haisee tosi pahalta. Mikä se stinkeri on? No yleensä se on ihmisessä hiki. Mikä on hirvein lahja, mitä sä oot ikinä saanut? Joku lahjakortti johonkin, mitä mä en tarvinnut. Mä en muista mikä se oli. Tyyli joku... Tällä saat puoleen hintaa kenkälusikan. Siis joku tollanen. Ihan siis joku tyyli johonkin halpahalliin tai johonkin. Katoit sitä tyyppi silmiä ja rypistit sen heit sen otsaan. Joo, että not for me. Niin. Kyllä. Turpaa. No ei se. Hyvä, kiitos paljon. Kiitos paljon.